Oppitunti 1. Anteeksipyyntö ja ymmärrys. Hei Anna, en voi uskoa, että tahrasin valkoiset kenkäsi. Se tapahtuu. Olen vain iloinen, että se oli onnettomuus. Tässä on paperinenäliina, toivottavasti se auttaa niiden puhdistamisessa. Kiitos. Arvostan huomaavaisuuttasi. Tuntuu pahalta, kun en ollut varovaisempi. Ei hätää. On helppo tehdä virheitä. Muistan olla varovaisempi ensi kerralla. Se on hyvä lähestymistapa. Näistä hetkistä oppiminen on tärkeää. Ehdottomasti. Jatketaan ja nautitaan päivästä. Oppitunti 2. Viikonlopun seikkailut. Huomenta Anna, miten vietät yleensä viikonloppusi? Nautin retkeilystä tai luontoon tutustumisesta. Se kuulostaa virkistävältä. Onko sinulla suosikkipolkuja? Kyllä, joen varrella on ihana polku, jota rakastan. Haluaisin tarkistaa sen. Millainen on maisema? Se on kaunista. Voit nähdä luonnonkukkia ja ehkä jopa villieläimiä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Minun pitäisi liittyä kanssasi viikonloppuna. Täysin. Ystävien kanssa on hauskempaa tutkia. Suunnitellaan pian vaellusmatka. Oppitunti 3. Pysy aktiivisena. Hei Anna, yritän harjoitella vähintään 3 kertaa viikossa. Se on hienoa. Millaisia harjoituksia teet? Yhdistelen kardioa voimaharjoitteluun. Entä sinä? Yleensä joogaan ja lenkkeilen viikonloppuisin. Kuulostaa hyvältä tasapainolta. Pidätkö joogasta? Kyllä, se auttaa joustavuuteen ja rentoutumiseen. Olen aina halunnut kokeilla joogaa. Onko vinkkejä aloittelijoille? Aloita perusasennoista ja keskity hengitykseen. Kokeilen ehdottomasti. Treenataan yhdessä joskus. Oppitunti 4. Lukemisen ymmärtäminen. Hei Anna, kun luemme emmekä ymmärrä jotain, mitä teet? Yleensä lopetan lukemisen ja etsin tarkoitusta. Sama täällä. Joskus pyydän apua äidiltäni. Se on hyvä idea. Hän osaa selittää asiat selkeästi. Täsmälleen. On mukavaa, että on joku, jonka puoleen kääntyä, kun olemme hämmentyneitä. Oletko koskaan löytänyt kirjan, jota oli todella vaikea ymmärtää? Kyllä, kamppailin joidenkin klassisten romaanien kanssa. Heidän kielensä on niin monimutkaista. Tiedän, mitä tarkoitat. Joskus myös sanakirjan käyttö voi auttaa. Ehdottomasti. Se tekee lukukokemuksesta paljon nautinnollisempaa. Oppitunti 5. Ujouden voittaminen. Aamulla Anna, pelkäsin, etteivät ihmiset halua puhua minulle. Ymmärrän täysin. Keskustelun aloittaminen voi olla pelottavaa. Olen usein ujo uusissa tilanteissa. Miten hoidat sen? Yritän hymyillä ja tervehtiä, sillä on suuri ero. Se on fiksua. Luulen, että ystävällinen tervehdys voi murtaa jään.
Kyllä. Ja jos he vastaavat myönteisesti, on helpompi jatkaa puhumista. Minun pitäisi harjoitella sitä useammin. Muita vinkkejä. Ryhmätoimintaan liittyminen voi myös auttaa sinua tutustumaan uusiin ihmisiin. Hieno idea. Etsin kerhoja, joihin liittyä. Oppitunti 6. Matkasuositukset. Hei Anna, suosittelisitko Paradise Covea muille? Täysin. Jos rakastat luontoa ja rentoutumista, se on täydellinen. Mikä tekee siitä erityisen? Upeat näkymät ja rauhallinen ilmapiiri ovat uskomattomia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko siellä tekemistä? Kyllä, voit vaeltaa, uida tai vain rentoutua rannalla. Rakastan ajatusta uimisesta kauniissa paikassa. Nautit siitä. Vesi on niin kirkasta ja virkistävää. Laitan sen matkalistalleni. Meidän pitäisi suunnitella matka yhdessä. Oppitunti 7. Ostostrategiat. Huomenta Anna, etsitkö myyntiä tehdessäsi ostoksia? Ehdottomasti. Katson aina kaupan viikoittain ilmoituksen. Se on fiksu liike. Se voi säästää paljon rahaa. Kyllä. Löydän parhaat tarjoukset tällä tavalla. Entä sinä? Vertailen yleensä hintoja verkossa ennen kauppaan menoa. Se on hieno idea. Verkkokaupoissa voi saada hyviä alennuksia. Täsmälleen. Lisäksi se säästää aikaa tiettyjen tuotteiden etsimisessä. Mennään yhdessä shoppailemaan ja etsimään mahtavia tarjouksia. Kuulostaa hauskalta. Odotan innolla, mitä voimme löytää. Oppitunti 8. Portfolion luominen. Hei Anna, oletko jo töissä jossain? En vielä, mutta olen rakentamassa portfoliotani. Se on hyvä strategia. Millaisia töitä olet mukana? Lisään freelance-projektini ja vapaaehtoistyöni. Se on fiksua. Se osoittaa erilaisia taitoja ja kokemuksia. Täsmälleen. On tärkeää esittää erilaisia työnäytteitä. Oletko miettinyt, mihin työhön haluat hakea? Olen kiinnostunut graafisesta suunnittelusta ja markkinoinnista. Nämä ovat jännittäviä kenttiä. Olen varma, että löydät mahtavia mahdollisuuksia. Oppitunti 9. Konfliktin syy. Hei Anna, oletko koskaan miettinyt, mikä oli erikoinen ja voimakas kiinnostus historiaan? Täysin. On kiehtovaa, kuinka tietyt intressit voivat laukaista suuria tapahtumia, kuten sotia. Täsmälleen. Esimerkiksi taloudelliset edut johtavat usein ristiriitaan. Kyllä. Resurssit voivat luoda tai katkaista kansojen välisiä suhteita. Ja kulttuurieroilla voi myös olla merkittävä rooli, eikö niin? Ehdottomasti. Väärinkäsitykset voivat lisätä jännitteitä nopeasti. On mielenkiintoista, kuinka kaikki nämä tekijät kietoutuvat toisiinsa. Se todella on. Näiden elementtien ymmärtäminen voi auttaa meitä oppimaan menneisyydestä. Olen samaa mieltä.
Meidän pitäisi tutkia enemmän historiallisia tapahtumia yhdessä. Oppitunti 10. Ostosvinkkejä. Huomenta Anna, epäröitkö koskaan kysyä toista kokoa ostoksilla? Joskus, mutta muistutan itseäni, että otan aikaa ja älä tunne kiirettä. Se on hyvä lähestymistapa. On tärkeää löytää oikea istuvuus. Täsmälleen. En halua tyytyä johonkin, mikä ei tunnu mukavalta. Pyydätkö yleensä apua henkilökunnalta? Kyllä, uskon, että he arvostavat kysymyksiä ja auttavat mielellään. Pitäisi kokeilla useammin. Se on hyvä tapa saada parhaat vaihtoehdot. Täysin. Älä epäröi kysyä, se voi tehdä ostosten tekemisestä paljon helpompaa. Pidän sen mielessä seuraavan kerran, kun etsin vaatteita. Oppitunti 11. Keittiön päivitykset. Hei Anna, harkitsen keittiön päivittämistä. Onko sinulla ehdotuksia? Se kuulostaa jännittävältä. Ehkä harkitse uusia kaappeja tuoreen ilmeen saamiseksi. Hieno idea. Pitäisikö minun valita moderni tyyli vai jotain klassisempaa? Se riippuu todella maustasi, mutta moderni voi olla erittäin tyylikäs ja toimiva. Pidän ajatuksesta avoimemmasta ja ilmavammasta tilasta. Kyllä. Saaren lisääminen voi myös parantaa sekä tilaa että tyyliä. Entä värit? Onko suosituksia? Vaaleat värit voivat piristää huonetta, kun taas tummemmat värit lisäävät eleganssia. Taidan tutkia värinäytteitä tänä viikonloppuna. Oppitunti 12. Innovaatioita historiassa. Hei Anna, tiesitkö, että hän meni lopulta töihin Detroit Edison Companylle? Todella. Se on mielenkiintoista. Mikä hänen roolinsa siellä oli? Hän työskenteli uusien sähköteknologioiden kehittämisessä. Sen on täytynyt olla jännittävää. Oliko hän mukana missään uraa uurtavassa? Kyllä. Vapaa-ajallaan hän työskenteli myös hevosvaunujen parissa. Vau! Ajatus hevosvaunuista oli vallankumouksellinen tuolloin. Täysin. Se tasoitti tietä nykyaikaisille autoille. On hämmästyttävää, kuinka tällaiset innovaatiot voivat muuttaa maailmaa. Sukellaanpa seuraavalla kerralla syvemmälle keksintöjen historiaan. Oppitunti 13. Legal Insights. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut syytteen ja puolustuksen rooleja oikeudenkäynnissä? Kyllä, se on kiehtovaa. Syyttäjä pyrkii todistamaan syyllisyyden, kun taas puolustus suojelee syytettyä. Täsmälleen. Muistan, että yksi lakimiehistä selitti asian valamiehistölle. Oli varmaan mielenkiintoista. Miten tuomariston jäsenten nimet valitaan? He valitsevat ne satunnaisesti yhteisöstä, mikä voi johtaa erilaisiin näkökulmiin. Tuossa on järkeä. Erilaiset mielipiteet voivat vaikuttaa lopputulokseen. Oikein. Tuomariston vastuu on valtava. He ratkaisevat syytetyn kohtalon. Se on vakavaa työtä. Ihmettelen, kuinka he kestävät paineen. Luulen, että he saavat tuomarilta ohjausta, mikä auttaa paljon. Oppitunti 14. Edullinen ostos.
Huomenta Anna, näin nuo kengät vain $50. Se on hieno juttu. Minkä värin valitsit? Valitsin tummansinisen, sopii hyvin kaiken kanssa. Hieno valinta. Neivi on monipuolinen. Löysitkö jotain muuta? Kyllä, minullakin on myyntiin sopiva laukku. Mahtava. Asusteet voivat todella täydentää asua. Varmasti. Etsitkö usein myyntiä tehdessäsi ostoksia? Täysin. Rakastan hyvien tarjousten metsästämistä. Se on kuin aarteen etsintää. Olen samaa mieltä. Soppailu voi olla niin hauskaa, kun löydät hyviä löytöjä. Oppitunti 15. Ostostrategiat. Hei Anna, minun täytyy napata ruokaostoksia. Onko hyviä tarjouksia, joista minun pitäisi tietää? Ehdottomasti. Myymälässä on tällä viikolla tuoretuotteita. Siitä on apua. Varmaan hedelmiä ja vihanneksia. Heillä on myös alennuksia säilykkeistä. Älä unohda tarkistaa käytävät. Oikein. Teen listan, jotta en unohda mitään. Älykäs liike. Suunnitelma ostosten aikana auttaa aina. Pidän silmällä myös muita myyntiä. Hyvä idea. Saatat löytää odottamattomia tuotteita halvemmalla. Kerron sinulle, mitä löydän, kun palaan. Oppitunti 16. Uudet naapurit. Hei Anna, oletko sinä uusi naapuri, joka muuttaa naapuriin? Kyllä, se olen minä. Muutin viime viikolla. Tervetuloa naapuriin. Miten olet löytänyt sen tähän mennessä? Kiitos. Se näyttää ystävälliseltä ja puistot ovat kauniita. Se on hienoa kuulla. Oletko jo tavannut muita naapureita? Pari heistä pysähtyi esittelemään itsensä. Se on mukavaa. On aina hyvä tietää, kuka ympärilläsi asuu. Täysin. Olen innoissani, että saan täältä uusia ystäviä. Kerro minulle, jos tarvitset apua asettautumiseen, autan mielelläni. Oppitunti 17. Tyylin ostaminen. Huomenta Anna, toivottavasti löydämme molemmat etsimämme tänään. Minä myös. Olen innoissani tutustuessani putiikkiin. Mitä toivot löytäväsi sieltä? Tarvitsen uuden mekon tulevaan tapahtumaan. Kuulostaa hauskalta. Etsin asusteita, jotka sopivat asuihini. Hieno idea. Asusteet voivat todella kohottaa ilmettä. Täsmälleen. Autetaan toisiamme valitsemaan parhaat tuotteet. Kyllä. Haluaisin mielipidettäsi siitä, mikä näyttää hyvältä. Ja ehdottomasti tarvitsen myös muotineuvojasi. Oppitunti 18. Rajojen asettaminen. Hei Anna, olen ajatellut rajojen asettamista työlle. Se on hyvä idea. Se on tärkeää tasapainon säilyttämiseksi. Ehdottomasti. Haluan viestiä saatavuudestani tehokkaasti. Hyvä pointti. Selkeä viestintä auttaa välttämään väärinkäsityksiä.
Miten yleensä pysyt keskittyneenä työskennellessäsi? Huomaan, että lyhyet tauot auttavat minua latautumaan. Se on fiksua. Minunkin pitäisi kokeilla sitä, unohdan usein pitää taukoja. Kyllä, sillä voi olla suuri ero. Jaetaan vinkkejä tuottavuuden säilyttämiseen. Haluaisin sen. Voimme motivoida toisiamme pysymään keskittyneinä. Oppitunti 19. Kätevät tekniikat. Hei Anna, luin uudesta laskunmaksusovelluksesta, joka on kätevämpi. Todella. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten se toimii? Sen avulla voit maksaa kaikki laskusi yhdessä paikassa. Siitä on apua. Inhoan jongleerausta useilla sovelluksilla eri laskuja varten. Täsmälleen. Se lähettää myös muistutuksia, joten et koskaan menetä maksua. Vau! Se vähentäisi varmasti stressiä. Ajattelen kokeilla sitä. Oletko käyttänyt vastaavia sovelluksia? Kyllä, käytin sitä aiemmin, mutta siinä ei ollut kaikkia ominaisuuksia. Kerron kuinka kävi, jos kokeilen tätä. Oppitunti 20. Poliittiset näkökulmat. Huomenta Anna, luin Rooman sopimuksesta. Ai, todella. Mitä mieltä olette siitä? Pidän sitä melko byrokraattisena ja jakautuvana. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Se herätti paljon keskustelua. Varmasti. Synnyin muutama vuosi sen allekirjoittamisen jälkeen, mutta sen vaikutus tuntuu edelleen. On kiehtovaa, kuinka historialliset päätökset muokkaavat nykyistä politiikkaamme. Täysin. Historian ymmärtäminen auttaa meitä navigoimaan tämän päivän ongelmissa. Haluaisin keskustella kanssasi lisää poliittisesta historiasta. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Tutkitaan sitä yhdessä. Oppitunti 20. Toimitustiedot. Hei Anna, mietin myöhemmin tarvittavia määriä tapahtumaamme. Se kuulostaa tärkeältä. Mitä sinulla on mielessä? Meidän tulee ottaa huomioon vieraiden määrä ruokaa tilattaessa. Täysin. Ja toinen tärkeä näkökohta on toimituksen ajoitus. Oikein. Haluamme kaiken saapuvan tuoreena ja kuumana. Pitäisikö meidän miettiä myös annoskokoja? Kyllä, se on tärkeää, jotta kaikki saavat tarpeeksi syötävää. Olen samaa mieltä. On parempi olla vähän ylimääräistä kuin loppua. Täsmälleen. Tehdään lista kaikesta, mistä meidän on keskusteltava. Oppitunti 22. Pizza ja pasta. Hei Anna, oletko ajatellut tilata pitsoja ja herkullisia alkupaloja illalliseksi? Se kuulostaa hienolta. Rakastan pizzaa. Millaisista sinä pidät? Olen pepperonin ystävä, mutta joskus nautin myös kasvispizzasta. Kasvispizza on herkullista. Olen kuitenkin pastan tuulella. Pasta olisi loistava lisä. Onko heillä pastaruokia paikassa, josta tilaamme? Luulen, että he tekevät. Meidän pitäisi tarkistaa heidän ruokalistansa verkossa. Hyvä idea. Voimme sekoittaa ja sovittaa tilauksemme.
Kyllä, sillä tavalla jokainen voi nauttia vähän kaikesta. Muista tilata myös valkosipulileipää. Oppitunti 23, Booking Bliss. Hei Anna, oletko tehnyt matkamme varauksen? Hei John, kyllä, sain sen juuri valmiiksi. Näitkö hotellivaihtoehdot? Minä tein. Se, josta on merinäköala, näyttää hämmästyttävältä. Täysin. Mielestäni meidän pitäisi mennä siihen. Tarkistitko hinnat? Kyllä, ne ovat kohtuullisia, varsinkin jos varaamme aikaisin. Hienoa. Voinko maksaa luottokortilla? Tietysti se on yleensä helpoin tapa. Onko sinulla ensisijainen kortti? Minulla on visa valmiina. Olemmeko kaikki valmiita toimintaan? Melkein. Meidän on myös vahvistettava kuljetus. Oppitunti 24. Matkavinkkejä. Huomenta Anna, oletko miettinyt lentoaikojamme? Hei John, kyllä. Lentäminen ruuhka-aikoina voi todella auttaa. Täsmälleen. Lisäksi se on usein myös halvempaa. Hieno pointti. Mihin aikaan meidän pitäisi mielestäsi varata? Varhainen aamu kuulostaa hyvältä, vähemmän liikennettä lentokentällä. Samaa mieltä. Ja voimme nauttia koko päivän määränpäässämme. Täysin. Näin maksimoimme aikamme. Rakastan, kuinka järjestäytynyt olet. Muita vinkkejä. Katsotaan myös mahdolliset alennukset aktiviteeteista. Oppitunti 25. Kuljetusvalinnat. Hei Anna, oletko harkinnut kuljetusvaihtoehtojamme? Hei John, kyllä. Voisimme valita päivälipun kertalippujen sijaan. Se on fiksua. Säästämme rahaa, jos tutkimme paljon. Täsmälleen. Mitä muita kuljetusvaihtoehtoja meillä on mielestäsi? Voisimme myös vuokrata polkupyöriä tai käyttää matkanjakosovelluksia. Nämä on mahtavia ideoita. Pyöräily olisi kivaa. Kyllä, ja se on mukava tapa nähdä kaupunki. Pitäisikö meidän mielestäsi varata vuokrapyörät etukäteen? Se saattaa olla viisasta, varsinkin kiireisinä vuoden aikoina. Oppitunti 26. Eläintarhaseikkailut. Hei Anna, nautitko eläintarhasta eilen? Hei John, se oli upeaa. Pidin monista eläimistä. Minä myös. Käärmeet olivat kiehtovia, eikö niin? Täysin. En koskaan tiennyt, että tyyppejä on niin monia. Ja viimeinen asia, jonka näimme, oli norsu. Se oli valtava. Näitkö, kuinka leikkisää se oli? Kyllä. Se roiskui vettä kaikkialle, niin hauska näky. Minusta meidän pitäisi käydä eläintarhassa useammin. Olen samaa mieltä. Aina on jotain uutta opittavaa. Oppitunti 27. Maitoalan keskustelut. Hei Anna, tuletko kokoukseen tänä iltana? Hei John, totta kai. Olen siellä. Tarvitsemmeko tiettyä maitoa?
Kyllä, mielestäni meidän pitäisi hankkia mantelimaitoa niille, jotka eivät siedä laktoosia. Hyvä idea. Pitäisikö meidänkin tarttua tavalliseen maitoon varmuuden vuoksi? Ehdottomasti. Se on turvallinen valinta kaikille. Entä suklaamaitoa? Se on aina hitti. Se kuulostaa herkulliselta. Rakastan suklaamaitoa. Hienoa. Lisään sen listaan. Tarvitsemmeko muuta? Ehkä jotain välipaloja. Chips tai keksejä olisi mukavaa. Oppitunti 28. Ostokset ulkomailla. Hei Anna, löysin mahtavan verkkokaupan. Hei John, toimitetaanko ne kansainvälisesti? Kyllä, uskon niin. Tarkistin heidän verkkosivuillaan. Se on upeaa. Etsin ainutlaatuisia lahjoja. Heillä on useita vaihtoehtoja, jotka sopivat täydellisesti lahjan antamiseen. Mahtava. Mitä asioita minun pitäisi mielestäsi harkita? Ehkä käsin tehtyjä käsitöitä. Heillä on aina henkilökohtainen kosketus. Hieno idea. Aion ehdottomasti etsiä niitä. Kerro minulle, jos löydät jotain mielenkiintoista. Oppitunti 29. Tottumusten rikkominen. Huomenta Anna, oletko huomannut Paulin tavan viime aikoina? Hei John, kyllä. Hän yrittää lopettaa kynsiensä pureskelun. Tiedän, että hän aikoo lopettaa joka tammikuussa. Eikö? Se näyttää hänelle haastavalta. Mikä mielestäsi auttaa tapojen purkamisessa? Ehkä pienten tavoitteiden asettaminen voisi toimia. Tuossa on järkeä. Myös positiivinen vahvistus voi auttaa. Totta. Hänen rohkaiseminen voi vaikuttaa asiaan. Tuetaan häntä kaikin mahdollisin tavoin. Oppitunti 30. Fitness-fokus. Hei Anna, treenaatko vielä säännöllisesti? Hei John, kyllä. Onko mukana myös voimaharjoituksia? Täysin. Käytän painonnostoa yleiskuntoon. Se on hienoa. Mistä harjoituksista pidät eniten? Rakastan maastavetoja ja kyykkyjä, ne ovat erittäin tehokkaita. Ne ovat loistavia valintoja. Pidän enemmän kehonpainoharjoituksista. Ne ovat loistavia kestävyyden rakentamiseen. Täsmälleen. Onko sinulla harjoitusrutiinia, jota noudatat? Kyllä, yritän sekoittaa sitä pitääkseni mielenkiintoisena. Oppitunti 31. Muotiloidet. Hei Anna, olen etsinyt uutta asua. Hei John, mitä etsit erityisesti? Haluan jotain, joka täydentää tyyliäni ja jota voidaan käyttää mihin tahansa tilanteeseen. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla väri mielessä? Ajattelen neutraaleja värejä, kuten beigeä tai harmaata. Ne ovat monipuolisia. Voit helposti sekoittaa ja yhdistää muiden kappaleiden kanssa. Täsmälleen. Onko ehdotuksia mistä ostaa? Olen kuullut, että paikallisissa putiikeissa on usein ainutlaatuisia tuotteita. Se on hieno idea. Rakastan paikallisten yritysten tukemista.
Oppitunti 32. Sadon korjuuvinkkejä. Huomenta Anna, oletko jo aloittanut puutarhasi? Hei John, kyllä. Aion pian aloittaa pienen sadonkorjuun. Se on jännittävää. Mitä sinulla on kasvussa? Enimmäkseen yrttejä ja vähän vihanneksia. Ne kasvavat nopeasti. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Tuoreet yrtit ovat parhaita ruoanlaitossa. Täysin. Ne tuovat niin paljon makua. Oletko miettinyt, mitä teet ensimmäisenä? Ajattelen tuoretta salaattia kotitekoisten kasvisteni kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Haluaisin liittyä siihen. Oppitunti 33. Kuntosali. Hei Anna, oletko käynyt tutustumassa kaupungin uuteen kuntosaliin? Hei John, olen kuullut, että se on todella hyvin varusteltu. Kyllä, olen nähnyt kuvia netistä. Se näyttää vaikuttavalta. En vielä, mutta aion käydä tällä viikolla. Se on mahtavaa. Ajatteletko liittymistä? Ehdottomasti. Tarvitsen hyvän paikan kuntoilurutiinilleni. Se on hieno idea. Millaisista harjoituksista pidät? Pidän ryhmätunneista, erityisesti zumbasta ja joogasta. Noi kuulostaa hauskoilta. Minun pitäisi joskus liittyä kanssasi kurssille. Oppitunti 34. Tumman suklaan houkutus. Hei Anna, en voinut olla ostamatta tummaa suklaata herkkupalaksi. Hei John, tumma suklaa on niin ihana valinta. Mikä sai sinut valitsemaan sen? Rakastan sen täyteläistä makua ja sen tarjoamia terveyshyötyjä. Se on totta. Tumma suklaa on täynnä antioksidantteja. Onko sinulla suosikkimerkkiä? Kyllä, pidän brändeistä, joissa on korkea kaakaopitoisuus, noin 70% tai enemmän. Se on loistava valinta. Se todella parantaa makua. Miten yleensä nautit siitä? Tykkään maistella sitä hitaasti, joskus yhdistäen sen pähkinöiden tai hedelmien kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Oletko koskaan kokeillut käyttää tummaa suklaata resepteissä? Uskon, että joustavuus voi vahvistaa ihmissuhteita. Jos olosuhteet muuttuvat, meidän on sopeuduttava vastaavasti. Mitä mieltä olette? Oppitunti 35. Maksuehdotukset. Minulla on. Se lisää ihanaa syvyyttä brownien ja kakkujen valmistukseen. Hei Anna, haluaisin ehdottaa vaihtoehtoista maksutapaa projektillemme. Se kuulostaa kiehtovalta, John. Mitä sinulla on mielessä? Kertamaksun sijaan osamaksut olisivat mielestäni paremmin hallittavissa. Mitä mieltä olet tästä lähestymistavasta? Uskon, että osamaksut voivat helpottaa taloudellisia paineita. Se mahdollistaa paremman budjetoinnin. Mitä etuja näet tästä menetelmästä? Se voi edistää johdonmukaisempaa kassavirtaa, mikä helpottaa ennakointia. Oletko miettinyt mahdollisia haittoja? Yksi huolenaihe voi olla maksuviivästysten riski. Meidän on varmistettava luottamus ja vastuullisuus. Miten voimme puuttua asiaan? Voisimme tehdä selkeät sopimukset maksuaikatauluista. Läpinäkyvyys on avainasemassa.